aihe. Mikä se olisi? Tirkistely. Selvä. Ja kuka kirjoittaisi runon tirkistelystä? Taberman. Miksi kysyinkään? Itsestäänselvyys. Tomi Taberman, tirkistelyä. Ja Kari Heiskanen. Vähän ennen kuin aurinkon säteet tavoittavat sinut, rakkaani, katson ulos ovesta näin kesäisen päivän. Minun sieluni lepää sinussa ja ihollesi piirrän hienot salaperäiset hieroglyyfini. Tämä on meidän hetkemme. Sinun pohkeistasi kasvaa papuja. Sinä alat versoa. Olemme elämän voimanostajia, rakas. Sinun kultaiset kutrisi ja lapaluut, joista arvaan ennen kevättä lähtevän siipien tyngät. Ja näin vain on, että tässä elämässä onnemme partaalla me olemme ja tulemme olemaan tirkistelijöitä.